sä lyönnillä? Jätä kesken! Kokeile. Etujalkaa, etujalkaa! Uutta vaan! Koko ajan viljele! Noin! Harna pysyy! Härnää se potkuu ulos, ei niitä pannu mitä ne tee siitä. Noin! Ja taas! Minuutti jälkeen, kun hyvää aloitteita! Ei väkisi, kun aloitteita! Ei väkisi! Vastaan aina! Ja uudestaan vaan samalla lailla, koko ajan sama kaava! Alas välillä, etujalkaa! Lähtee! Nohoi! Etujalkaa! Käsi ylös! Ja uudestaan! Puoli minuuttia enää! Ja taas lähtee! Kunnan katkut! Hyvä! Vielä! Nyt tehdä arvostelua tekee sitä! Ja se väistää meidät alas! 10 sekuntia enää! Eteenpäin, älä jätä kesken! Potku perään! Älä jätä kesken, älä jätä kesken! Palalla vaan!